Liikkumisen suositukset ikäihmisille. Kevyt liikuskelu. Kevyt liikuskelu on kaikenlaista liikkumista, joka ei vielä hengästytä. Jokainen askel kannattaa. Askelten määrä on tärkeämpää kuin se, millä teholla askeleet otetaan. Ikäihmiset ottavat noin 4000 askelta päivässä. Kevyttä liikuskelua kertyy keskimäärin 2 tuntia päivässä. Suositus on liikuskella kevyesti mahdollisimman usein. Säännöllisen kevyen liikuskelun hyötyjä. Pitää yllä liikkumiskykyä, auttaa hallitsemaan veren sokeritasapainoa, tehostaa veren rasvojen käyttöä energiana, lisää hapen kuljetusta elimistössä, parantaa ruokahalua ja auttaa saamaan ruoasta riittävästi energiaa, virkistää mieltä. Vinkkejä kevyeseen liikuskeluun. Tee pieniä arkisia kotiaskareita pitkin päivää. Lähde ulos päivittäin. Hyödynnä pihapiirin mahdollisuudet kevyen liikkumiseen. Kävele lyhyet reissut kylään, harrastuksiin ja kauppaan. Turvallisesti liikkeelle. Lähde liikkeelle nykyisen kuntotasosi mukaan. Valitse säänmukaiset jalkineet ja varusteet. Ota tueksi kävelysauvat tai muu apuväline tarvittaessa. Juo riittävästi. Liikkuminen lisää nesteen tarvetta. Muista lääkityksestä mahdollisesti aiheutuvat rajoitukset. Liiku monipuolisesti, joka päivä.